Saatanan tunarit. Näin edesmennyt presidentti Urho Kekkonen toteaisi meidän nykytilanteesta, missä Suomi makaa. Me ei olla oikeastaan 2000-luvulla saatu aikaan yhtään hyvää päätöstä tai päätökset on tekemättä. Selityksiä näille löytyy milloin mitäkin, milloin on ollut liian monimutkaista tai aika on loppunut kesken. Yhtä kaikki. Mitään hyvää ei ole saatu aikaan. Ja samaan aikaan me katsotaan, että mitä ollaan tavoiteltu. Me puhutaan paljon politiikassa siitä, että kun me halutaan parantaa hyvinvointia, vähentää pienituloisuutta, vähentää mielenterveysongelmia, parantaa valtion taloutta, mitä tahansa, niin mikä se lopputulos on? No, hyvinvointi, se on laskenut, valtion talous, valtio velkaantuu ennätystahtia, vaikka meidän verotus on yksi maailman kireimpiä. Meillä nuorten mielenterveysongelmat on räjähtäneet. Ne on noussut vuosikymmenessä yli 40%. Valtion velkaantuminen yli 11 miljardia vuodessa. Puheet ja teot, ne ei ole täsmännyt viimeiseen 20 vuoteen. Kaikkien päättäjien pitäisi hävetä tätä. No, tää on se nykytilanne. Me voidaan puhua siitä loputtomiin, mutta ei se meitä paranna. Meidän pitää ratkaista nämä ongelmat. Ensimmäisenä on tavoite, mitä me halutaan, sen jälkeen ratkaistaan se ongelma ja toteutetaan se. Ei se ole sen vaikeampaa. No, mitä meidän pitää tavoitella nykytilanteessa? Käännetään kurssi, eli valtiontalous, sen pitää parantua. Hyvinvoinnin pitää kehittyä. Miten? Poistutaan valtiokeskeisyydestä ja siirrytään yksilökeskeisempään yhteiskuntaan, missä yksilöillä on enemmän vastuuta, mutta ennen kaikkea enemmän vapauksia. Meidän pitää antaa ihmisille vapaus ja vastuu, tehdä päätöksiä elämässä ja lopettaa holhoaminen. Meidän pitää luottaa siihen, että ihminen osaa. No, mihin meidän pitää tähdätä? Siihen, että hyvinvointi kasvaa. Se kasvaa 2 pääpilarilla. Kun me katsotaan historiaa, niin aina kun nämä 2 pilaria on kasvanut, meillä hyvinvointi on kasvanut. Ihan missä päin maailmaa tahansa. Ja aina kun jompikumpi näistä on heikentynyt, on hyvinvointi myös heikentynyt. Ne 2 on vaurastuminen ja osaaminen. Jos mietitään vaurastumista, aina kun ihminen on vaurastunut, meillä on hyvinvointi kasvanut. Ja puhutaan tavallisesta palkansaajasta, tavallisesta duunarista, tavallisesta ihmisestä. Ei puhuta siitä rikkaat vaurastuu, koska rikkaat vaurastuu joka tapauksessa, vaan tavallisista ihmisistä. No, miten me voidaan vaurastua? Nykypäivänä meidän yksi isoimpia huolenaiheet on esimerkiksi omistusasumisen vaikeutuminen. Ja nyt nuorilla. Jos mietitään meidän eläkejärjestelmää, niin siinä omistusasuminen, se on elinehto. Sillä kun meillä nykytilanteessa mediaanieläke on about 1700 € kuukaudessa, niin jos sun menee vuokra tai lainanohjaus korko sit eläkkeestä verojen jälkeen, niin eipä sulla paljon jää. Sä elät pyhällä hengellä. Sen sijaan, kun sä omistat asuntos, niin hoitovastike se on 3-4 € neliöltä kerrostalossa, rivareissa, mikä tarkoittaa 54-öisessä rivarissa tai kerrostalossa sitä 150-200 € kuussa. Sitten sulla on mahdollisuus tulla toimeen sillä eläkkeellä. Se, että vaurastumista, jos me mietitään ja yleisesti valtiokeskeisyys versus yksilökeskeisyys, niin meillä on maailmassa menossa
tällä hetkellä kokeilu. Sitä kutsutaan Koreaksi. Pohjois-Korea, kommunistinen, totalitaristinen, yksilönvapauksia rajoittava maa. No mitä siellä on? Nälänhätää, köyhyyttä, tauteja, ei hyvinvointia. Siihen sosialismi ja kommunismi johtaa. Kun taas etelässä, Etelä-Korea, vapaa markkinatalous, kapitalistinen yhteiskunta, siellä on vaurautta, teknologiaa, kehitystä. Mä itse valitsen jälkimmäisen. No se vauraudesta. Meitä osaamista. Mitä se osaaminen tarkoittaa yhteiskunnallisesti? Se tarkoittaa yksilöillä sitä, että me pystytään tekemään hyviä päätöksiä omassa elämässä. Meillä on kyky siihen. On se sitten terveys, talous, perusarki, sosiaaliset suhteet, mitä tahansa. No se lähtee siitä, että meillä on koulutus, missä me vaaditaan niitä asioita. Vaatimustaso luo osaamistason, jolla pystytään operoimaan ja tekemään parempia valintoja elämässä. Meidän pitää panostaa meidän koulutukseen ja taittaa tämä PISA-tulosten heikentyminen mahdollisimman nopeasti. Jos me katsotaan nykytilannetta, niin kun nämä kaksi pääpilaria on heikentynyt Suomessa, varsinkin nuoren sukupolven, mun sukupolven kohdalla, niin me nähdään, että hyvinvointi on heikentynyt, kun vauraus on heikentynyt, kun osaamistaso on heikentynyt. Näin se vaan menee. No, kun meillä on tavoite, nostetaan osaamistaso niin korkeaksi, että meillä ihmiset pystyvät tekemään hyviä päätöksiä elämässään. Se meidän koulujärjestelmä on maailman paras. Se on meidän tavoite. Se, että ihmiset vaurastuvat, ihmisillä on varaa ostaa oma asunto. Se, että ihmiset voivat sijoittaa rahoja, käydä lomamatkoilla, millä arvoilla kukin on operoikaan. Mutta on mahdollisuus tehdä taloudellisesti hyviä valintoja, mitkä sopii oma arvomaailmaan. Se on se tavoite. No, miten me päästään? Ja miten me ratkaistaan ne ongelmat, missä me ollaan? Eli se, että meillä valtiontalous velkaantuu, se, että meillä osaamistaso heikkenee. Miten me ratkaistaan ne kaikki? No, yksi iso asia on meidän eläkejärjestelmä. Enkä puhu nyt vain eläkkeistä, vaan puhun rahoituksesta. Me kerätään nykyisellään joka vuosi about 32 miljardia euroa eläkemaksuja. 32 miljardia. Meidän eläkemaksut, ne on lähes 25% palkasta, eli se reilu 7% riippuen iästä, niin työntekijöiden palkasta ja loppuosa sitten työnantajalta. Meidän pitäisi päästä semmoiseen 8%. Me voidaan päästä siihen rahastoivalla mallilla. Mä tuun kertoa siitä seuraavassa jaksossa, mutta mietitään nyt tätä rahoitusta yleisesti. Ja me päästään 8%. Se tarkoittaisi noin 10 miljardin eläkemaksuja nykytasolla siis. Se tarkoittaisi sitä 22 miljardia euroa rahaa käyttöön, mikä ei menisi eläkemaksuihin. Se pitäisi jakaa jotenkin. Mä itse jakaisin 50-50 työntekijän ja työnantajan välillä. Koska sillä me saadaan oikeasti talouskasvua, hyvinvointia ja yrityksille kilpailukykyä. Kaikki hyötyy. Jopa valtiontalous. Mä kerron miksi. Jos me jätetään 50-50, se tarkoittaa, että palkansaajassa on 10 miljardia vuositasolla lisää. Me kaikki palkansaajat. No, meidän kokonaisveroaste on vajaa 50-40%. Se tarkoittaa, että me saataisiin yli 4 miljardia pelkästään sieltä normitoiminnon puolesta. Miten ihmiset kuluttavat, maksavat veroja. Lisää rahaa valtion kassaan. Lisää verotuloja. Lähes puolet meidän valtion talousvajeesta olisi tällä jo kuitattu. Lähes puolet.
Siihen päälle huomioidaan tämä työnantajapuoli, ja 10-11 miljardia. Mitä sieltä tulee yhteisöveroa, maksavatko osinkoja, sieltä pääomaverot, miten he investoivat. Tämä 21 miljardia, se on niin iso pelin muutos, valtion talouden ja yhteiskunnan talouskasvun muutos. Me tarvitaan se. Jos mietitään, että me saadaan tästä kasvua ja yksi investointi miljardi, mitä valtiovarainministeriö arvioi, niin se on 10-15 000 työpaikkaa. Meillä on aika paljon siinä potentiaalia. Tätä täytyy tehdä. No, se ei riitä, että me saadaan lisää rahaa ja me saadaan lisää työpaikkoja, vaan meidän pitää olla myös houkuttelevaa ottaa ne työpaikat vastaan, mitä olisi saatavilla. No, silloin meidän sosiaaliturvan täytyy olla semmoinen, että siinä ei ole kannustinloukkuja. Mä itse näen, että näin insinöörillä negatiivinen tulovero olisi se yksinkertaisin. Verottaja hoitaa, kun tulotaso tippuu tietyn alle, niin rupeat saamaan rahaa. Siihen päälle verovähennykset, esimerkiksi lapsilisät, olisikin verovähennysoikeuksia, mitkä olisivat olla negatiivisia. Tässä kun on kannustimet, niin mistä haluaa töihin? Työllistytään. Se tekee matalammalla kynnykselle myös yrittämisen aloittamisen, koska sieltä saadaan työpaikkoja. Verotus. Miten parannetaan ostovoimaa on palkankorotukset, toisaalta verotuksen alentaminen. No, poliitikot voi alentaa verotusta, ei voi nostaa palkkaa kenellekään. Niin muuta kuin valtion työntekijöille, omille erityisavustajille. Mutta muuten se on oikeastaan verotuksen alentaminen, mikä on se keino. Tuloveroa tulisi laskea, kannustaa siihen, että otetaan lisää tunteja ja saadaan palkankorotuksia, tehdään ahkerammin töitä. Mutta totta kai kulutusverot, alvit on nousseet ja nähdään, että alvin tuotto on laskenut, verokertymä on laskenut. Se tarkoittaa, että arvonlisävero on liian korkea. Ei lasketaan alvia. Esimerkiksi yleistä kantaa 2 tai 20%. Ruoan alvia 10%. Näillä me saataisiin todennäköisesti hinta alas. Mutta ei se ole tae. Meidän pitää muistaa, että markkinatalous se lähtee kilpailusta. Esimerkiksi kaupan alalla meillähän on hyvinkin keskittynyttä. Eli meillähän on 2 isoa toimijaa, joilla on yli 80% markkinaosuus. Eli se on duopoli. Jos me halutaan kilpailu ja hinnat alas esimerkiksi ruokakaupoissa, niin se tarkoittaa sitä, että nämä 2 isoa toimijaa pitää jakaa kahtia. Silloin me olisi 4 isompaa toimijaa, 1 hieman pienempi. Eli 5 merkittävää toimijaa. Suomessa ehkä 1 on tulossa siihen päälle vielä. Silloin me saataisiin hintoja alas kilpailun myötä, mutta toisaalta me saataisiin tuottajille parempi korvaus. Koska tällähän hetkellä tuottajakorvaukset alennetaan. Ne on hyvinkin matalia ja se on johtanut esimerkiksi tähän jauhelijapulaan, mikä on ihan oikein. Mutta ratkaisu on se, että me jaetaan ne 2 isoa toimijaa kahtia. No, tässä on pieni osa toimenpiteistä, millä me saataisiin valtion talouskasvuun ihmiset vaurastumaan ja sitä kautta hyvinvointia. Toinen osuus oli se osaaminen. No, osaaminen oikeastaan, se on meidän koulutus. Puhutaan peruskoulusta. Mä itse ottaisin valtakunnalliset tasokokeet meidän peruskouluihin, esimerkiksi 3., 6. ja 9. luokalla. Tämmöinen perus monivalintakoe ja lopputulos olisi hyväksytty tai hylätty. Ja kun sä pääset hyväksytysti läpi, niin sä pääset luokalta. Jos et, jäät luokalle. Mitataan, että osaamistaso täyttyy. Eli se opetussuunnitelman mukainen taso, ei mitään muuta. Sä osaat sen, mitä me on opetussuunnitelmassa, opetusministeriössä määritelty. Se mittaa sitä, että se oppilas osaa, mutta se mittaa myös sitä, että opettajat opettavat laadukkaasti. Toisaalta se mittaa myös, että koulut hoitavat hommansa, antavat opettajille ne riittävät resurssit opettaa kunnolla.
Ja toisaalta se antaa kunnille myös, että kunnat hoitavat oman velvollisuutensa. Eli kunnat jakavat resursseja niihin kouluihin, missä niitä resursseja tarvitaan lisää. Silloin te koko ketju oppilaasta aina sinne opetusministeriön asti on selkeä ja läpinäkyvä. Me nähdään, missä ne ongelmat on. Jos siellä on yksittäinen oppilas luokalla, ketä ei ole päässyt läpi, se on selkeä. Pitää kiinnittää huomioon, miten tämä oppilas oppii. Jos on luokallinen oppilaita, kun ei pääse, yksi sama luokka, no sitten pitää katsoa, miten se opettaja on tehnyt siellä. Okei. Jos meillä on koulullinen siellä oppilaita, monelta luokalta, ketä ei ole päässyt läpi, se tarkoittaa sitä, että siinä koulussa on jotain ongelmaa. Jos meillä on kunnassa monessa eri koulussa ongelmia, niin se tarkoittaa, että kunta ei ole hoitanut ongelmia. Me pystytään löytämään ne ongelmakohdat kouluista tai kunnasta, mistä tahansa. Se on läpinäkyvä se prosessi, se toimii. Koska meidän päätavoite on kuitenkin tuottaa laadukasta opetusta, että jokainen ihminen pystyy hyödyntämään sitä yleissivistystä aikuisuudessaan. Sehän on se tavoite. Ja tästä me päästään aikuisuuteen, täysikäisyyteen. Mitä on täysikäisyys? Mulle täysikäisyys, se ei ole vaan 18 vuoden ikä, vaan se on myös hyväksytty peruskoulun suorittaminen. Se on osaamistaso. Ja se sisältää sen tasokokeen. Kun sä oot suorittanut sen tasokokeen 9-luokalla ja pääset sen läpi, sä oot läpäissyt peruskoulun. That's it. Sitten kun sä olet 18, niin olet täysikäinen. Näillä kahdella asialla, vaurastuminen ja osaaminen, me luodaan hyvinvointia. Ja mitä hyvinvointi luo? Hyvinvointi luo sitä, että valtion talous voi paremmin. Me ihmiset voidaan paremmin. Se hyvinvointi, mitä me aina puhutaan, toitotetaan. Ei se synny vaan holhoamisesta ja valtiokeskeisyydestä, ei ollenkaan. Vaan hyvinvointi, se syntyy kyvykkyydestä, osaamisesta, meistä yksilöistä. Me itse tehdään se hyvinvointi itsellemme ja läheisillemme. Valtio ei tee meille hyvinvointia meidän puolesta. Meidän pitää päästä pois valtion helmasta. Kohti yhteiskuntaa, jossa ihan jokainen osaa ja pystyy. Ja jokainen haluaa. Me ollaan pystytty maksamaan sotakorvaukset. Me ollaan pystytty saavuttamaan kertaalleen hyvinvointi 2000-luvun alkuun mun lapsuuteen. Mä tiedän, että me pystytään saavuttaa hyvinvointi myös tulevaisuudessa.